Mitä on yhdyskuntajätevesi? Kaikki ihmisten viemäristöön johtama vesi on jätevettä. Jätevesi on joko harmaata tai mustaa. Harmaa vesi syntyy keittiövesistä, saunavesistä ja muista pesuvesistä. Musta vesi on käymälävettä, eli WC-pöntöstä lähtevää vettä. Suomessa jätevesi kerätään viemäriverkostoja pitkin keskitettyyn käsittelyyn jäteveden puhdistamolle. Puhdistamon tehtävänä on puhdistaa jätevesi niin, Että se voidaan haitattomasti johtaa luonnonvesiin. yhdyskuntajätevesi sisältää merkittäviä määriä luonnonvesiä rehevöittäviä ravinteita, typpeä ja fosforia, joita on jätevedestä poistettava puhdistamolla. Toisaalta nämä ovat arvokkaita ravinteita, jotka olisi tärkeää saada turvallisesti ja kestävästi kiertoon. Jäteveteen liuunut fosfori taustetaan kiinteään muotoon, jolloin se siirtyy vedestä erotettavaan lietteeseen ja siitä edelleen lietteen käsittelyyn. Typpeä muutetaan mikrobien avulla haitattomaksi typpikaasuksi, joka vapautuu ilmakehään. Merkittävä määrä typpeä kulkeutuu kuitenkin edelleen lietteen mukana lietteen käsittelyyn. Ravinnekierron kannalta lietteen käsittelyllä onkin merkittävä rooli. Ravinteiden lisäksi jätevesiliete on myös merkittävä energianlähde. Jätevesilietteestä voidaan tuottaa energia-arvoista biokaasua. Biokaasun tuotannossa, eli lietteen mädätyksessä, ravinteet säilyvät lietteessä. Eli puhdistamolle saapuneesta jätevedestä haihtuu typpeä ja puhdistettu vesi voidaan laskea luontoon. Lietteen käsittelyssä typpeä leukoistuu mädätyksen aikana, eli typpi on mädätyksen jälkeen pääosin lietteen nesteosassa, kun taas fosfori on kiitomaisena. Mädättämön poistetta, eli mädätettä separoimalla tai linkoamalla, saadaan nestettä ja kiintoainesta erotettua toisistaan. Fosforin jatkojalostuminen tapahtuu kiinteän jakeen käsittelyjen kautta. Tässä linkouksessa erotettu kiintoaine putoaa kasalle, josta se kerätään ja sekoitetaan aumoihin hakkeen ja muun orgaanisen aineen kanssa. Aumassa massa kompostoituu mullaksi. Lietteen sisältämä typpi pysyy pääasiassa nesteen jakeessa. Suomessa useilla isommilla jätevedenpuhdistamoilla on oma lietemädättämä, jossa mädätteen neste jää ja siinä oleva typpi palautetaan puhdistamolle. Näissä typen talteenottoon, jatkojalostukseen ja sitä kautta kierrätykseen ei olla useinkaan kustannussyistä panostettu. On kuitenkin olemassa keinoja typen talteenottoon, joista yksi on strippaus- ja haihdutusprosessi. Tässä typpi muutetaan kaasumaiseen ammoniakkimuotoon, josta se tehostetusti vapautetaan nesteestä kaasuvirtaan ja edelleen pestään nestemäiseksi lopputuotteeksi. Lopputuote voi olla esimerkiksi teollisuudessa käytettävä ammoniumsulfaatti tai ammoniakkivesi. Ensimmäisessä purkissa on rejektivettä mädätysjäännöksen linkouksesta. Se menee haihdutus-strippaus-käsittelyprosessiin, josta saadaan puhdas lauhdevesi sekä noin 15% ammoniakkivesi, jota käytetään muun muassa teollisuuskemikaalina Denox-käytössä. Strippausprosessi sopii hyvin biokaasulaitoksen yhteyteen. Investoinnin ja toiminnan kannattavuutta puoltaa toimiminen isossa kokoluokassa, mikä Suomessa tarkoittaa keskitettyä lietteen käsittelyä. Fosforin kierrätys mädätteen kiintojakeen mukana on viime aikoihin saakka toteutettu pääosin peltoviljelykäytössä. Viljaa käyttävä teollisuus on kuitenkin haitta-aineiden pelossa alkanut asettamaan kieltoja puhdistamolietepohjaisten tuotteiden käytölle. Uusia ratkaisuja mädätteen kiintojakeen käsittelyyn ja hyödyntämiseen onkin kehitteillä. Helsingin seudun ympäristöpalvelut, HSY, on tutkinut ja pilotoinut kiintojakeen pyrolysointia, eli termistä käsittelyä hapettomassa tilassa lietehiileksi. Pääosin kiintojakeessa säilyvä hiili sidotaan pyrolyysissä pysyvään muotoon, mikä vähentää hiilidioksidipäästöjä. Menetelmä on lupaava ja lietehiilelle on löydettävissä useita eri käyttökohteita. Mädätetyn lietteen pyrolysointi, kuten myös edellä mainittu strippaus, on suuri investointi, eli toimiminen isossa kokoluokassa, siis keskitetty ratkaisu, on perusteltua. Ympäristöministeriön rahoittamassa, KASUin ja Hämeen ammattikorkeakoulun toteuttamassa Järkki-hankkeessa tarkasteltiin jätevesilietteiden keskitettyä käsittelyä Suomessa. Tavoitteena oli varmistaa ravinteiden tehokas ja kestävä kierrätys. Keskitetty lietteen käsittely perustuu aina lietteen mädätykseen eli biokaasun tuotantoon
josta syntyvä mädäte voidaan eri vaihtoehtoisin menetelmin jalostaa kaupallisiksi lopputuotteiksi. Tällaisen keskitetyn laitoksen sijaintia optimoitiin logistiikan mallinnuksen avulla. Mallinnuksessa tarkasteltiin vaihtoehtoisten sijaintien vaatimia kuljetusmääriä, eli kuljetusautojen ajamaa kilometrimäärää vedenpuhdistamolta näihin keltaisiin pisteisiin. Tarkastelussa rakennettiin erilaisia skenaarioita, ja tässä näkyvissä esimerkkeissä on 2 ja 4 keskitetyn laitoksen optimisijainnit niin, että lietteen kuljetuksen vaatima kilometrimäärä näiltä punaisilta pisteiltä eli puhdistamoilta näihin keskitettyihin sijainteihin on mahdollisimman pieni. Perinteinen jäteveden puhdistaminen on tavoitellut vain jäteveden tekemistä haitattomaksi, ja ravinnekierron kannalta monet ratkaisut ovatkin olleet tehottomia. Keskitetyn ratkaisun nähdään olevan mahdollisuus ravinteiden laajamittaiseen talteenottoon ja hyödyntämiseen. Järkihankkeessa kerättyjen tietojen perusteella tämä tarkoittaisi vuositasolla Suomessa noin 3300 tonnia fosforia, 6900 tonnia typpeä ja 310 gigawattituntia energiaa. Jätevesi on siis arvokas resurssi, jonka käsittelyä keskittämällä voitaisiin saavuttaa tehokkaampi ravinnekierto.